Sitten vielä toiset lyhyet terveiset tässä ennen kuin mä pääsen tähän mun sanaan, ja se on se, että niin kuin tiedätte, niin mä oon lähdössä nyt sitten Helsinkiin töihin, ja on siellä tasan 2 kuukautta. Mulla on nyt se virkamääräys sitten yhteen helsinkiläiseen seurakuntaan, ja mulla on vähän niin kuin ollut sydämellä tämä Joonan kirjan alussa oleva sana, joka tuli Joonalle. Joonalle, Amittain pojalle, tuli tämä Herran sana. Nouse, mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin, ja saarnaa sitä vastaan, sillä heidän pahuutensa on noussut minun kasvojeni eteen. Voin sanoa, että en ole kovinkaan innossani lähdössä Niiniveen saarnaamaan sen pahuutta vastaan, vaan mieluummin hyppäisin Tarsiin laivaan. Mutta en lähde kuitenkaan pakenemaan tätä kutsua, mikä tässä on tullut, koska olen lukenut Joonan kirjan jatkonkin ja tiedän, että ei sillä Joonalla helppoa ollut ennen kuin sitten toisella käskyllä Niiniveen kuitenkin. Mutta se seurakunta, mikä Helsingissä odottaa nyt sitten minuakin työntekijäksi, siellä se on seurakunta, joka on jo vuosikausia pitänyt sateenkaarimessuja. Tiedätte, mitä se tarkoittaa. Tällaisia homoystävällisiä messuja, joihin kutsutaan nimenomaan näitä tästä homo- ja lesbokansaa. Ja niille on siellä varmasti vuosikausia julistettu, että Jumala tämän kaiken hyväksyy, Jumala rakastaa teitä, että olette samalla tavalla luonnollisia niin kuin muutkin. Ja kaikki tämä, mitä me mediasta saamme aina lukea. Että siellä ei ole pelkästään nyt sitten kyseessä semmoinen niin kuin lievä liberaalisuus siinä seurakunnassa, vaan siellä voi sanoa, että siellä on aivan sellainen julkiluopumus Jumalan sanasta. Ja tällaiseen paikkaan mennä saarnaamaan puhdasta Jumalan sanaa, niin se tuntuu vielä haastavammalta työltä kuin tämmöinen pääkokin tehtävä. Että jossakin Onnelassa voi saada aikaa vain pienen mellakan ja renkaat, kun puhutaan autosta, mutta mitä Jumalan sana saa aikaan Helsingissä, puhtaana saarnataan pyhässä hengessä, niin siinä on omalla kohdalla, sen takia mä tuon tämän aivan rukousaiheena tälle seurakunnalle. Muistaa sitten tätä, ja mä kyllä tiedotan teille sitten, että missä siellä mennään, ja tahdon tehdä aivan niin kuin Paavali, joka monessakin kirjeessä kirjoittaa, että rukoilkaa minun puolestani, että minä rohkeasti julistaisin Jumalan sanan niin kuin se tulee julistaa. Koska te haluatte kahvia juoda? Tämä oli vasta tällainen pikku johdanto tähän puheeseen. Sanotaanko 10 minuuttia, niin vieläkö kestätte sen verran. Silloin mennään aivan tähän Jumalan sanaan. Ja nyt sitten ne, joilla on raamatut matkassa, niin 2. kuningasten kirja ja 17. luku sieltä. Sieltä lähdetään nyt liikkeelle. Mullakaan ei ole niitä valmiiksi täällä paperilappuja, että ne on aina vähän selaamaan sitten esille itsekin nämä kohdat täällä saarnastuolissa. 2. kuningasten kirja 17. luku ja sieltä jakeesta 24. Ja tilanne on nyt se, että Israelin pohjoisvaltakunta on tuhoutunut kuningasajalla. Kansa sieltä on viety pakkosiirtolaisuuteen, ja nyt me luemme sitten, kuinka sinne tuodaan tilalle muualta Assurin valtakunnan alueelta muita kansoja. 2 Kunnas 17.24. Sen jälkeen Assurin kuningas antoi tuoda kansaa Baabelista, Kuutasta, Avvasta, Hamatista ja Sefarvaimista, ja asetti heidät asumaan Samarian kaupunkeihin israelilaisten sijaan. Ja he ottivat Samarian omaksensa ja asettuivat sen kaupunkeihin. Ja kun he siellä olonsa ensi aikoina eivät peljänneet Herraa, lähetti Herra heidän sekaansa leijonia, jotka tappoivat heitä. Se ilmoitettiin Assurin kuninkaalle näin: kansat, jotka sinä veit pakkosiirtolaisuuteen ja asetit asumaan Samarian kaupunkeihin, eivät tiedä, millä tavalla sen maan Jumalaa on palveltava. Siihen saakka nyt luen aina.
sen maan kansat eivät tiedä, millä tavalla Jumalaa on palveltava. Me tapaamme Uudessa testamentissa monessakin kohtaa tämän Samarian kansan, jota juutalaiset vihasivat ja halveksivat sen tähden, että se oli sekakansaa, joka oli sekoittanut näiden epäjumalien palveluksen sitten tähän Herran palvelukseen, ja siitä tuli sellainen koktaili, jossa oli jotakin sitä Mooseksesta lähtenyttä tietämystä, mutta sitten oli paljon niitä omien kansojen epäuskoa, taikuutta, noituutta ja kaikkia tällaista mahdollista. Kuinka on Jumalaa palveltava? Me näemme tästä Raamatun kohdasta, kun me jatkamme sitä, että kun heillä oli tämä tietämättä, niin Assurin kuningas jakeessa 27 käski sanoen, viekää sinne joku niistä papeista, jotka toitte sieltä pakkosiirtolaisuuteen. Joku heistä menköön sinne ja asukoon siellä ja opettakoon heille, millä tavalla sen maan Jumalaa on palveltava. Nämä kansat tarvitsivat tässä sekauskonnon vaiheessa oikean opetuksen. Jumalan sanasta nousevan, vahvan opetuksen siitä, että mikä on Herran tahto, mikä on Jumalan tie, millä tavalla tätä Herraa on palveltava. Voi sanoa, että me elämme tässä ajassa tänäkin päivänä täällä Suomen maassa. Me elämme sellaisessa ajassa, missä on jotakin pientä ja jatkuvasti vähenevää tietämystä kristillisyydestä. Täällä Pohjanmaalla ehkä enemmän, mutta Helsingissä ihan enää pieniä murusia sieltä täältä. Nyt, jos me tahdomme nähdä muutoksen tässä tilanteessa, niin ei ole mitään muuta tietä kuin se, minkä Jumalan sana tässä näyttää. On palattava Jumalan sana. On saatava Jumalan sana kansan keskelle tavalla tai toisella. On saadattava sitä, mikä on oikein. Muistutan teitä 3 Raamatun kertomuksesta, jossa kaikissa on tämä sama teema, että on jotakin sellaista, mikä on syntynyt ihmisestä, jota ajatellaan Jumalan palveluksena, mutta se ei kelpaa Jumalalle, vaan tarvitaan tilalle se, mikä tulee puhtaana Jumalan sydämeen. Ensimmäisenä kertomuksena on, niin kuin muistatte, aivan ensimmäisen Mooseksen kirjan alussa, sen 4. luvussa kertomus Kainista ja Aabelista. Kuinka Kain oli peltomies, mutta Aabel oli lammastarhuri, lammaspaini. Kuinka he molemmat toivat sitten uhrinsa Jumalan eteen. Kain toi maan hedelmistä, mutta Aabel toi laumansa esikoisista, niiden rasvasta ja uhrasi. Ja sitten kerrotaan, että Jumala ei katsonut Kainin uhrilahjan puoleen, mutta Aabelin uhrilahjan puoleen hän katsoi. Tässä on nyt ensimmäisenä tämä tällainen tapaus, missä ihminen tuo sieltä vanhasta ihmisestänsä käsin sen kaikkein parhaimman, se mikä häntä niin kuin, hänen mieltänsä viehättää ja täyttää ja näyttää kauniilta ja hienolta ja nämä Kainin maan hedelmät. Ajatelkaa nyt näitä meidän marketteja ja niiden hedelmähyllyjä ja muita, kuinka siellä on aina kauniisti pinottu ja laitettu kaikkia. Värit siellä sointuvat toisiinsa. Kain toi tällaisen ja varmasti ajatteli, että tähän Herra mieltä. Tämä näyttää kauniilta. Tämä on hieno. Mutta Herra kulki ohi. Koska se mitä Kain toi, se oli hänen oma Jumalan palveluksensa. Se oli hänen oma ajatuksensa siitä, että mikä Jumalalle kelpaa. Ja me elämme tässä ajassa Suomessa tällä hetkellä. On niin paljon sellaista vanhinten perinnäissääntöä ja ihmisestä noussutta ajatusta, me ikään kuin sanelemme, että Jumala, tämä on nyt se, mitä me sinulle tarjoamme ja mistä sinä saat luvan pitää. Ja tässä on se ihmisen suuri luopumus Herran edessä.
Jumala ei enää saa olla Jumala tälle kansalle. Vaan me ikään kuin pistämme Jumalan tuohon istumaan ja sanomme, että tässä on tämä meidän uhrimme ja sinä otat sen vastaan. Mutta kun tässä hengessä käydään, niin on aivan selvää, että käy niin kuin kävi Kainin aikana. Herra ei katsonut Kainin uhrin puoleen. Se mitä me uhraamme, se ei saa olla ihmisestä lähtenyt. Se ei saa olla sitä, mikä nousee ihmisen lihasta, ihmisen omasta luonnosta, vaan sen täytyy olla Aabelin uhri, mikä me tuo. Ja me tiedämme, on kahta eri tulkintaa tämän Aabelin uhrin suhteen. Ensinnäkin on se näkemys, että tämä Aabelin uhri oli sellainen täydestä sydämestä tuotu uhri, mutta siihen lisättynä Jumalan tahdon mukaan. Aabelilla oli ilmeisesti tämä käsitys nyt lähtien siitä, että hänen vanhempansa oli puettu nahkavaatteisiin. Eläin oli uhrattu näiden nahkavaatteiden takia. Tätä kautta olivat Aadam ja Eeva tulleet sovitetuiksi Jumalan kanssa. Että hän tiesi, että täältä se uhri lähti. Tämä on se, mitä tarvitaan lauman esikoisesta, parhaimman uhrin, kalleimman uhrin, sydänverellä annetun uhrin Jumalan tahdon mukaan. Ilman veren vuodatusta ei ole syntien anteeksi antamusta, todistaa hebrealaiskirja. Ja siinä mielessä tämä Kainin uhri se ei ollut syntiuhri. Se oli jonkinlainen sadonkorjuujuhlauhri. Siitä, että Herra, kiitos siitä, että meillä menee niin kivasti. Sä oot kiva jäbä. Jotenkin tähän henkeen. Ja siis aivan hirvittävässä hengessä tuo. Mutta Aabelin uhri, se oli polvillaan annettu uhri. Herra, armahda minua syntistä. Armahda minua tämän viattoman karitsan tähden. Minä tunnustan sinulle, että minä olen syntinen ja tarvitsen sinun anteeksi antamustasi ja armoasi. Ja kun Jumalaton tällä tavalla kääntyy tieltänsä ja anoo armoa, niin Jumalan isän sydän kääntyy hänen puoleensa. Kainin ja Aabelin erilaiset uhrit muistuttavat meille siitä ensinnäkin, että kaiken hengellisen elämän ja vaelluksen lähtökohta on, jos ajattelee vanhaa testamenttia, se on Aabelin uhrissa. Jos me viemme sen Uuteen testamenttiin, se on tietenkin Golgatan risti. Golgatan uhrissa ja Jeesuksen veressä. Tämä sanoma on sammunut meidän kirkostamme. Tätä sanomaa saa harvasta saarastuolista tänä päivänä kuulla, missä mainittaisiin Jeesuksen risti, Jeesuksen verta, Jeesuksen nimen. Missä osoitetaan, että tie kulkee ainoastaan tämän suuren Jumalan pojan veriuhrin kautta, eikä mitään muuta kautta ihminen voi saada synteensä anteeksi. Ei kutomalla sukkia, eikä tekemällä mitään muutakaan hyvää. Huomenna illalla olen menossa juttelemaan yhden vähäkyläläisen miehen kanssa. Me olemme sopineet keskustelutilaisuudesta. Tiedän jo etukäteen tästä miehestä sen verran, että hän on sanonut, että kun kysyin häneltä ihan suoraan, että millä perusteella sinä ajattelet, että kelpaat Jumalalle? Ja hän sanoi, että no, minä olen yrittänyt elää hyvin. Tämä on nyt se lähtökohta. Tästä me lähdemme ja tämä on nyt ihan se sama tilanne.